Moikka! Me ollaan Niina ja Petro. Viime syksynä myytiin meidän omaisuus Suomessa ja muutimme hetkeksi meidän asuntoautoon. Ajoimme Suomesta Teneriffalle ja ostimme Teneriffalta asunnon. Siinä lyhyesti meidän tarina. Nyt aiomme viedä auton takaisin Suomeen. Tarkempia suunnitelmia ei aiota tehdä. Meillä on 4 viikkoa aikaa ja mahdollisimman pienellä budjetilla mennään. Tervetuloa seuraamaan meidän matkaa Kanarialta Suomeen. Hyvää huomenta tästä Espinion Lidlin parkkipaikalta. Viime yö oli oikein rauhallinen tässä, että toki tuossa oli isompi tie tuossa vieressä ja auton ääniä silloin tällöin kuului, mutta se olikin ainoa häiriötekijä. Lähdinkin heti aamusta aamulenkille ja tavataankin Petron kanssa tuossa noin 12 kilometrin päässä. Petro ajaa sinne meidän auton ja itse sitten juoksen sinne. Nyt on lenkki juostu ja tällä parkkipaikalla syödään vielä toi aamupala ja sitten lähdetäänkin ajamaan semmoiseen kaupunkiin kuin Cangas. Ja tämä paikka onkin Espanjan puolella. Sinne on noin 200 kilometriä matkaa. Tässä Portugalin puolella meillä ei ihan hirveästi ylimääräistä rahaa ole mennyt. Ollaan tosiaan pysytty meidän suunnitelmassa. Eli totta kai ollaan käyty tankkaamassa, se nyt tietenkin on ihan selvää. Ja ollaan käyty ruokakaupassa tietenkin ja vain kerran ollaan käyty ravintolassa syömässä. Ja sekin oli enemmän semmoinen rento ravintola, eli ei mikään semmoinen fine dining ravintola. Ja ruokakaupassa totta kai kotonakin olisi mennyt rahaa. Totta kai täällä on ehkä enemmän ollut semmoista herkuttelua ja tämmöistä, että ehkä vähän enemmän täällä on mennyt ruokakaupassa rahaa, mutta oikein hyvin ollaan kyllä pysytty meidän budjetissa, eli niin halvalla vaan kun pääsee oikeastaan. Ja yhtäkään maksullista parkkipaikkaa niihin ei olla menty. Hyvää huomenta. Nyt lähti päivänumero ehkä 5 tai 6 käyntiin. Ollaan oltu yö tämmöisellä semmosessa kaupungissa kuin semmosessa kaupungissa kuin Cangas siellä. Ja semmosessa paikassa kuin Area Mia. Ja tää oli tosiaan Park for Nightista bongattu tää parkkipaikka, tosiaan ilmanen parkkipaikka ja mä voisinkin vähän näyttää miltä se näyttää. Elikkä tuolla on pari-kolme autoa oli meidän lisäksi. Ja erittäin rauhallinen paikka, ei mitään autojen ääniä tossa noin, eikä mitään häiriöä ollut. Että aamulla herättiin kun kukko kieko, mutta se oli vaan ihan mukavaa ja vasta kello 7 jälkeen. Ja tässä on tosiaan tämmöinen ranta vieressä. Aika kivan näköinen. Mutta joo, tänään lähdetäänkin sitten seuraavaan paikkaan. Vielä ei tarkalleen tietoa missä, mutta tarkoitus on ajaa 200 kilometriä. Ja katsotaan tuossa vähän lähempänä sitten, että minne jäädään yöksi, koska huomen aamuna on tarkoitus mennä patikoimaan. Ja nyt en muista sen paikan nimeä, mutta laitan ne kaikki tänne näin. Niin halutaan olla siellä aamulla aikaisin, että saa varmasti parkkipaikan ja on kiva aina lähteä patikoimaan heti aamusta. Ja tosiaan tää ranta näyttää tältä. Tänne tuli eilen illalla
muutamia ihmisiä katsomaan auringon laskua. Ja tosiaan tuolla on meidän auto. Mutta erittäin rauhallinen paikka, ehdottomasti suosittelen. Pari huomiota Kemsa-aineista. Tää ostettiin Suomesta heti silloin, kun me Suomesta lähdettiin tonne Teneriffalle ajamaan. Ja tää ihan siis superhyvä. Ei ala haisemaan. Kestää oikeasti sen ajan, mitä niin kun luvataan. Ja erittäin hyvää tää näin. Tää me ostettiin, meillä loppu tää näin muistaakseni tuolla Cadizissa silloin kun oltiin menossa Teneriffalle. Ja sieltä sitten ostettiin tää näin, koska joku oli pakko vaan sitten ostaa. Ja tätä suositeltiin meille ja ollaan nyt tietenkin käytetty tätä ja ei ole mun mielestä hyvä. Ensinnäkin tämän haju jo pelkästään on paha. Ja sitten toinen, että tää niin kun ihan parissa 3 päivässä pitää kyllä käydä tyhjentämässä vessa, että se alkaa oikeasti haisemaan. Ja ei ehdottomasti en suosittele tätä. Ja tää näin ihan ehdottomasti ihan paras ja sitten myöskin helppo käyttää. Me tykätään käyttää tämmösiä, niin kuin mitkä vaan sitten heitetään sinne pönttöön. Niin ehdottomasti tälle iso suositus. Joo, ja puhutaanko hieman säästä? Täällä on tosiaan nyt Portugalissa ja nyt tässä Pohjois-Espanjassa on ollut sää ehkä noin 21-25 on ollut semmoinen päivälämpötila. Mutta yöllä onkin ollut itse asiassa aika kylmä. Me otettiin mukaan pelkästään peitoksi tommonen pussilakana. Ja sitten meillä on kuitenkin makuupussit tässä autossa mukana, koska me otetaan ne Suomeen. Me otetaan telttailukamat tonne nyt viedään takas Suomeen, koska niitä ei tuolla Teneriffalla tarvita. Mutta ollaan kyllä jouduttu nyt yöllä ottaa noi ihan makuupussit niin kuin peitoksi, että on ollut sen verran kylmä tossa, tai tosi kylmät yöt. Joo, ja piti vielä itse asiassa tuosta lämpötilasta sanoa, että kun on ollut kylmät yöt, niin on meillä totta kai tässä niin kuin toi lämmitin tässä autossa, mikä toimii kaasulla, mutta jotenkin on kuitenkin parempi nukkua, kun on vähän semmoinen viileähkö ilma, eikä ole niin kuuma tietenkin. Ja tuosta kaasusta puheen ollen me ollaan pärjätty täällä pelkästään oikeastaan mikä toi on aurinkosähköllä. Eli niin paljon tietenkin aurinko koko ajan paistaa, niin se lataa noita akkuja, noi aurinkopaneelit. Niin on tosi hyvin niillä pärjätty. Et ainut mihin me ollaan käytetty kaasua on ollut toi ruoan tekeminen. Ja sitten suihkussa ollaan kuitenkin käyty lämpimässä suihkussa, niin sen verran on kaasulla jouduttu lämmittää sitä vettä. Ja pikasuihkut vedetäänkin itse asiassa ihan niin kuin kylmällä vedellä, että se ei haittaa tuommoisissa pikasuihkuissa. Mutta sitten kun haluaa pestä hiuksia ja tämmöistä, niin on ihan kiva sitten käydä lämpöisessä vedessä suihkussa. Tänään meillä on ajomatkaa noin 200 kilometriä ja ensimmäinen tauko pidetään semmosessa kaupungissa kuin Ribadavia, missä tehdään samalla myös vesihuolto. Erittäin viihtyisän ja rauhallisen oloinen matkaparkki. Joo, tässä vesihuoltoa tehtäessä mulla on yksi tehtävä ja se on avata tämä.
Ja toinen tehtävä mulla on myös, jos me täytetään vettä, niin mun täytyy pidellä sitä letkua kiinni. Mut joo, nyt tultiin tekemään toista vesihuoltoa. Tässä ja ollaan tämmöisessä taukopaikalla. Ja tänne pystyisi myös jäämään yöksi. Mutta nyt ei jäädä. Me vaan pidettiin taukoa tässä näin. Mutta oikein kivan näköinen, tosi rauhallinen parkkis tämmöisen tien päässä. Ja tästä ei saa vettä, mutta pystyy niin kun tyhjentämään vedet ja vessan. Ja tosiaan toinen mun tehtävä on pitää vesiletkua. Ja sekin vähän huonosti onnistuu multa. Lähdettiin ajamaan Kuiroka-nimiseen paikkaan, jossa pidetään tosiaan tai ollaan siellä yötä. Ja hypättiinkin tässä äsken pois isommalta tieltä tämmöiseen pienempään kylään, koska oli tarkoitus siellä käydä tankkaamassa ennen kuin bensa loppuu. Mutta toi bensa-asema oli, ennen kuin dieseli loppuu, mutta toi bensa-asema olikin suljettu jonkun remontin vuoksi, niin nyt yritetään päästä seuraavaan kylään, mihin on 12 kilometriä tällä dieselmäärällä. Normaalisti me aina tankataan, kun on noin 1/4 tankki vielä jäljellä, ettei nimenomaan tule mitään paniikkia, mutta jostain syystä nyt vaan unohtui tankata. Ja nähtävästi tästä eteenpäin varmaan tankataan, kun on puolellaan tankki tai jotain, ettei enää näin pääse käymään. Todella stressaavaa tämmönen. No nyt on tankattu ja nyt ollaan menossa siihen seuraavaan yöpaikkaan, mikä onkin jonkun koulun pihalla. En tiedä onko tämä virhe, mutta se jää nähtäväksi. Katsotaan sitä huomenna. Tässä Kuirokassa käytiin vähän kävelemässä ja katselemassa paikkoja, mutta eipä täällä oikeastaan silleen mitään olekaan. Että käytiin vaan ruokakaupassa ja mentiin ajoissa nukkumaan, että aamulla on kuitenkin aikainen herätys, niin jaksaa sitten patikoida. Hyvää huomenta. Viime yöstä täytyy sanoa sen verran, että oli oikein rauhallinen yö. Ei ollut mitään häiriötä ollenkaan. Ollaan menossa vuorelle patikoimaan. Lähdettiin heti aamutuimaan ajamaan tosta meidän viime yön yöpymispaikasta, että saadaan parkkipaikka. Tuolta minne ollaan menossa siellä on vaan 3 parkkipaikkaa. Ja ihan uskomattomia maisemia. Navigaattori yritti ohjata meidät Morena-nimisen kylän läpi. No ei mitään mahdollisuuksia päästä täältä läpi.
Täällä oli niin kapeat tiet ja sitten myös lisäksi täällä oli myös korkeusrajoitus, taisi olla 2,5 metriä, että me oltaisiin todellakin vedetty katotkin mukana, jos me oltaisiin täältä menty läpi. Meidän 45 minuutin matka olikin sitten noin 1,5 tunnin matka, mutta loppujen lopuksi perille päästiin. Kiitos kun katsoitte tämän videon. Seuraavalla videolla jatketaan Espanjassa.